Heippa kaverit! Mulla on täällä tänään vieraina Janne. Sekä Henry. Ja me kuvataan tänään paras ystävä vs poikaystävä haaste. Tässä mä siis esitän Henrylle ja Jannelle, eli poikaystävälle sekä parhaalle ystävälle, kysymyksiä ja jotain pieniä tehtäviä. Ja se kumpi suoriutuu niistä oikein ja paremmin ja saa enemmän pisteitä, niin voittaa. Ja se sitten tarkoittaa se, että kumpi saa enemmän joululahjoja tänä vuonna. Eli nyt täytyy niinku oikeesti petrata tässä. Jos on enemmän oikein toinen väärin, niin siinä on myös rangaistus. Eli pelkkä väärin vastaaminen ei riitä, eli kannattaa olla oikeassa. Nimittäin silloin me tehdään tämmönen perinteinen YouTube-juttu, eli teipataan toisen päähän asia. Toinen teippaa toiselle, niin se on mun mielestä hauskempaa. Okei, kyllä mä pystyn tästä teippaan sun kanssa. Joo, siis okay, vaan kyllä. Ja me teipataan siis joulukoristeita. Ei saa sit oikein sit teippaa ripsiin mitään. Mä teippaan tosta ripsien päältä näin. Mutta pidemmittä puheitta aloitetaan, ja mä katon mun puhelimesta, että saa kurkkia, jos siellä näkyy oikeat vastaukset. Ensimmäinen kysymys. Onko tää niinku nyt nopeuskilpailu? Ei. Jotkut on muuta varmaan nopeuskilpailu, mutta tää ei oo. Ja ensimmäinen on nyt tällainen, minkä mä sit valitsen. Mä en edes vielä tähän vielä oikeeta vastausta. Jos teidän pitäisi hemmotella mua, niin millaisen päivän te viettäisitte mun kanssa? No musta tuntuu, että mä en voi kertoa tähän kameraa. Kumpi aloittaa? Henry voi aloittaa. Siis jos sua pitäisi hemmotella jotenkin. Niin tavallaan, että vietään munkaan kiva päivä. Mitä me tehtäis? Jos me oltaisiin pitää kiva päivä, me aloitettais aamulla aamupalalla, koska aamupala on supernannaa. Sitten sen jälkeen... Mitä on aamupalaksi? Aamupalaksi on tietysti kananmunaa, pekonia, majoneesia, cheddaria ja sitten jotain nannaleipää. Mutta se on vähän sellainen, että nannaleipä menee kausittain. Että se nyt on, riippuu sit siitä, mikä sillä hetkellä on livin. Sitten sen jälkeen todennäköisesti me chillattais aamu, me ensinnäkin aamukuttais pitkään. Sitten me varmaan ruvettais laittautumaan. Ja sitten todennäköisesti vähän ehkä tissuteltais jotain alkoholipitoista juotavaa ja lähettäis ehkä ulos. Me ollaan tietysti sitten edellisen päivänä tai siinä päivänä käyty kaupassa ostamassa meille yölle jotain hyvää ruokaa illalle. Kun me tullaan baarista pois, niin me tullaan kotiin ja tehdään hyvää ruokaa. Ja Valtterin tuntien täytyy olla myös cheddaria ja majoon molempiin näihin asioihin. Kyllä. Ja sitten me mennään nukkumaan. Okei. Okay. Kuulostaa mukavalta. Oot mun vuoro. Jaa. No me herätään myöhään, ehkä joskus 2-3 aikoihin. Vihaan herätä niin myöhään though. Mä en though. Mä vihaan. Think again. Älä. Niin. Sitten on aika aamiaisen, joten mennään tosta kaupan kautta. Me käydään ostamassa cheddarjuustopaketti ja majoneesi. Ja me mennään Mäkkäriin. Ja sitten me tilataan sieltä koko lista ja sitten me otetaan niinku niitä cheddareita ja majoneeseja ja lisätään itse niitä vielä lisäksi sinne väliin, koska siinä ei tarpeeksi kavereita muuten. Sen jälkeen me mennään shoppailemaan. Onko tosi vaan se varmaan kiinni? Ei, jos on arkipäivä. Sitten me tullaan upeaan sviittiin ja sitten me laittaudutaan siellä. Eikä mitään tissutella, vaan meillä on siellä oma cocktailbaari ja ne valmistaa meille drinkkejä. Ja siitä me sitten yksityiskoneella nopeasti lennetään ja mennään Britneyn keikalle katsomaan sitä. Muuten tässä on sen, että päivät pitäisi toteuttaa mulle siitä, että kumpi voittaa. Okei. Okei. Kumpi voittaa? Jannen päivässä oli ehkä se, että noin myöhään nukkuminen, mun mielestä mä herään aina raivona. Okei, sitten ei sitä ilmeisesti toteuta sitä. Ja sitten vihaan käydä kaupoilla. Mutta ei me mitenkään hirveesti käytä kaupoilla, vaan pitäis yhteen kauppaan. Ei vai! Sä sanoit jo, että menette shoppailemaan. Niin mennään shoppailemaan, eli se olisi yksi liike. Ja sitten mä olisin vaan silleen, ostaa mitä tahansa. Jos nää oikeesti kävis. No niin, turpa kiinni nyt kun ollaan. Okei, mä sanon, jos oikeesti tää toteutuisi, niin sit Janne voittaisi. Mut koska mä en koe, että Janne on hirveen realistinen, mikä oikeesti tapahtuu, että me lähettäis yksityiskodella kattoo Britney News Domination Vegasiin. Niin sen takia Hemppo voittaa tän. Mitä voittaa vai? Ei toi... Se on kertoa aiemmin, että pitää olla realistinen. No onko se totta? Mun olisi pitänyt sanoa se. Eli ohjeistuksessa oli vika. No ei välttämättä, koska mä tottahan heti oletin, että sen täytyy olla realistisesti toteutettavissa. Jos Valtteri sanoisi, että ihan mitä vaan, niin mähän olisi ihan vitun lennättänyt meidät maapallon ympäri sinne brittin vitun yksityistapahtumaan, jossa se siirtyy vain Valtterille. Okei, tää oli mun vika. Te molemmat saatte pisteen. Molemmilla on yksi piste, koska molemmat päivät oli todella hyviä. Tää on nopeuskisa. Ei vittu. Mihin mä dippaan mun sipsit? Amerikan dippiin. Joo.
Sun pitäis tietää, mistä mä aina riidellään sipsihyllyllä. No mä tiedän, mutta mä rupesin miettiä, että dippaan sen mieluummin majoneesiin, koska se on majoneesiakin sipsiä päälle. Ei majoneesia. Laittaa. Valtteri on nekin laittanut majoneesia. Se on vasta vaan siinä vaiheessa, kun kokataan. No ja totta. 2-1 Jannelle. Eli mä saan teipata. Ai niin! Unoha! Mä en sitä muistanut. Tämä olisi aika kiva. Nyt lähtee ripset. Mä laitan näin. Ripsiin. Bye bye Bella. Älä. Hän joulukoriste. Hän joulukoriste. Joo, se oli piti olla joulukoriste. Okei. Okay. Sinä näin tän tuolla. Herra jumala. Siis mä olen niin iloinen tällä hetkellä, että mä ostin tän viime joulun. Tai joulukoristeen. Ei todellakaan ollut virhe. Kuinka paljon teippiä sä tarvit, että sä saat ton kiinni muun? Pakko mennä hiuksesta. Joo, mutta ei haittaa, mutta ei ripsiä. Onks mä Lady Gaga? Cherry cherry boom boom. Mikä on mun kanavan katsotuin video tänä vuonna? Se kun sä seuraat mun mekkiä. Mikä on Janne vastaus? Mun vastaus on, että joku meidän herkkojen maisteluvideo. Mun pitäisi teipata teihin molempiin nyt joku, koska se on väärä vastaus. Olis molemmat väärin? Oli, ne molemmat oli väärin. Apua, oliko? Joo. Ne ovat todella lähellä noita teidän vastauksia, mutta no siinä on vaan tuhansia eroa, mä äsken tarkistin sen. Okay. Onks se joku My Day? Se on joku pistos My Day. Onks se ollut tänä vuonna. Tänä vuonna. Onks se sitten sun merenneitor-luukkiräjähdys nyksin? Ei. Annaks mä teille vinkin? Mun ja Jasmina ja sun ahaa! Kyllä! Mä en se trendas varmaan viikon ykkösenä. Ai miksi sitä on katsottu niin paljon? Koska se oli saatanan hyvä. Mä oon kattonut se itsekin uudestaan. Niin mäkin. Mä katsoin sen arvoa 3 minuuttia ja mä olin näin. Jaa. Sä sanoit mulle, että sä katsoit sen ja se oli sun mielestä hauska. Niin 3 minuuttia. Sä valehtelit. No ei, kyllä mä oikeesti. En usko. Nyt Valtteri on biisi esine. Okei, eli nyt Henry saa teipata Janneen. Teura lähtee etsimään nyt kukaan ornamentteja. Arvasin, että sä otat sen. Totta helvetissä otan tän. Sä otit hei peuran. Mulla on kokonainen peura olkapäällä. Mä en arvannut, mitä eskaloituu tämän videon. Tää oli ehkä virhe. Katsokaa, mitä mä löysin. Mä jotenkin mietitte, liimatte toisille jotain pieniä joulupalloja. Vituut. Okei, eli nyt on 2-2. Nyt tarkkuutta, koska... Tarkkuutta. Joo, tähän on tullut viime hetkinen muutos. Onks tää nopeus? On. Mikä? Mä vihaan näitä nopeus. Ai tästä tulee tikkuja. Mikä on mun go-to meikkivoide? Fit me. Mut mä sanon, että tähän on tullut muutos. Mäkin Pro Longwear. Ei. Lumenen matta meikkivoide! Jee! Nyt teippailemaan. La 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 la
Katsotaan seuraavaksi, niin toi lähtee totta kaa. Mä oon kaljuta jälkeen. Miten menee, Hemppa? Ihan muuta. Peura lähenee epäilyttävästi mun rikkiä. Mä lasken, että mun ensimmäinen työ oli se, minkä mä otin, kun mä olin 17. Mä olen varmaan tietty, mikä se oli. Vintsi. Mm. Mikä oli mun toinen kunnon työ? Sandwich bar! Väärin. Henryllä on vielä vastausmahdollisuus oikeuteen. Eikö mulla oikeutta vastata? Ei, koska sä huusit sen. Mä luulen, että oli nopeus vastaus. Niin, no, mutta sen jälkeen kun on huutanut, niin sit toisella on aikaa. Toi on epäreilua. Ei, ja siinä se menee aina. Siis mä muistan, että sä olit töissä siinä välissä, niin kun sä menit Jungle Juice Bariin, mutta mitä vittua sä teit siinä välissä? Liian kauan ei saa miettiä. Mulla on arvoin takkalla ihan vitun lahjapaketteen paketoimista. Siis onko mulla oikeus vastata nytten? Joo, koska Hempa sanoi vastauksen. Sä olit töissä mulla. Ei. No sä olit sitäkin. Se on fuck. Joo, mutta se oli varmaan neljäs mun työ. Jungle Juice Bar 3. Mikä siinä välissä oli? Okei, mä annan vinkin. Mä menin jo silloin töihin Iso Omenaan. Eli ennen kuin menin Jungle Juice Barissa, niin mä olin jo Iso Omenassa töissä. Hei! K-kaupassa, Sittarissa, siellä. No se oli ihan vitun 3 sekuntia, kun sä olit siellä töissä. Lasketaanko tää sitten työpaikassa? Joo, se on lapulainen. Joo, lapulainen. Legit kuukauden. Olis kokonaisen kuukauden. Eli Janne saa teipata. Living! Mitä vielä puuttuis? Tossa on nyt vähän valoa, vähän tollain... Vähän valoa! Vähän peuraa. Eikö se ollut tarpeeksi valoa? Lusianeita. Mä oon niin kaljutani jälkeen. Synttärikakku.
Okei, 4-2. Hempa pystyy vielä skarppaamaan. Tässä on useampi vaihtoehto, koska näitä en pitäisi tietää. Niitä on 3. Helpotan sillä. Nimeä maailmanluokan tähdet, joita olen koskenut. Ja tehdään vaikka silleen, että voitte miettiä ne päässä ja vastaa sitten, ettei tule sellaista toinen keksii toisen vastauksista. Okei. Mä teen niinku yhden. Silleen varmaksi. Mä näistä muista mä en tiedä. Mä kirjoimista tiedän, kenen rumpukapula sulla on. Mä kirjoimista tiedän, kenen kanssa sä oot vitu vilkutellut vitun lavalle ja vitun kaikki tällaista. Mutta jotenkin niinku koskenut. Miten voi kosketus mennä ohi, koska sä oot aina ihan vitun intona noista. Oikein koskettelija. Kyllä. Mut sä oot niin pitkä, niin sulla on kyllä helppo myös niinku napata kädestä. Nyt pitää tulla vastaukset. Tähän silleen ne kuiskataan. Henry kyllä kuulee. No mä pidän ääntä. La. Nyt sä voit sanoa ne. Britney, Lady Gaga, Rihanna. Sä olet leikit vieressä, kun Madonna koski mua. Ei mä vitu unohdin, Madonna keikun, okay, vittu mä oon tyhmä paska. Janne vastas Madonna, Rihanna ja Britney. Jaa. Sä vastasit Lady Gaga. Mehän oltiin vittu siellä Lady Gagan keikalla ihan vitun kautta. Oltiin! Sä vastasit Lady Gaga. Britney. Rihanna. Koska sitten Rihanna on siellä keikalla? Mä ei. Sulla on vitu se rumpu. Mä olen koskenut Rihannaa Diamonds World Tourilla. Okay. Sitten mä olen koskenut Madonnaa ja sitten mä olen koskenut Katy Perryä. Aivan bad vittu. Elikkä mä saan taas teipata! Mä luotin heppaan, koska sä olit vieläkin vieressä. Madonna tuli ainoana muhun koko rivistä koskemaan. Siis mä olin jotenkin erasenut koko Madonnan keikan mun mielestä, koska mä en legit muistanut koko keikan tapahtumista ennen kuin sä sanoit siitä. Janne, ei siihen. Okay. Se oli virhe. No. Laita se tähän. Se ei näy siellä. Näkyyhän. Tämä ei näy. Tämä ei näy. Mä annan teille 30 sekuntia aikaa miettiä vastauksen. Mitä mä join pienenä ja jouduin sairaalaan? Kato Valtteria ja mieti, mitä hän saisi voinut juoda. Janne muistaa tän vitu ulkoota. Mä en muista kyllä mitään brändejä. Tässä on vaan niinku maailman paras poikaystävä vieressä, niin mikäs tässä? Okei. Okay. Maailman paskin ystävä. Janne kuiskaa. Pidä Henry ääntä. Okei, okay. Hemppa sanoo vastauksen. Siis mun muistaakseni se oli joku jonkun näköinen pesuneste, mitä sä kittasit. Janne vastasi tärpätti, ja tärpätti oli oikein. Se oli tärpätti. Mun mielestä olet joskus selittänyt jostain Fairista. Siis mä oon selittänyt, koska me ollaan puhuttu tästä. Onko se Janne, joka on selittänyt Fairista? Me puhuttiin tästä joskus, ehkä joku uusi vuosi, kun me oltiin Valtterin porukoilla. Mä kerroin, että mun isoveli on juonut Fairia, kun se luuli, että se on jotain pärynää mehua. No niin, sinun sekoitin siihen. Mä oon siitä asti suunnitellut tätä ja et mä hämään sua. Mood. Okei, okay, Jannen teippausvuoro. Ai niin totta, mä olin unohtanut. Mä esimerkiksi loppuun joulukolle, kun koristeen Henry kesken. Mä eikö sen enää voittaa, kun joutuu koko ajan rampata ees taas. Joo, ihanaa vaan istua täällä oikein, sen tietää kaikki oikeet vastaukset. Ja Hemppa vaan kusettaa sille tarvitse nousta. Mä olen muutu kuin joulupallo. Kranssi! Joulukranssi! Tää vitun Helka Hirviö lähti. Ai mun hiukset oikeesti lähtee kilti päästä. Lucy! Lucy ja neito. Lucy ja neito! Nyt tää on silleen, tavallaan teidän pitää tehdä silleen oikeampi tilaus. Mikä on mun mäkkäritilaus? Jos sä menet Mäkkiin, sä tilaat ehdottomasti Big Mac-hampparin, koska se on sun ultimate lemppari. Mm-hmm. Ja syöt sen aina ihan vitu kahdessa osassa. Tämä on niinku... Kyllä. Sit sä tilaat todennäköisesti tuplajuustoja, ainakin pari kappaletta, koska se psyykkaat, onko tarpeeksi ruokaa. Mm-hmm. Sit siinä on isot ranskalaiset, sit sä otat todennäköisesti ison limun myös, tai sille, että se on plussan säteriä. Sit sä todennäköisesti otat myös jonkunnäköisen jähmelön. Minkä? Jonkun McFlurin. Todennäköisesti Oreolla olisiko ollut. Okei, mikä on Janne vastaus? Okei, niin sä otat Big Mac hampurilaisen, syöt sen just kahdessa osassa, se on sun elämän asia. Kyllä. Ja sä otat sen ateriana, ja mun mielestä että enää ota ainakaan, sä ottanut sitä niinku isona. Sitten sä otat tuplajuustoja tai triplajuustoja, jos on triplajuustoja. Sitten, onko se joku hampurilaisen McFeast tai joku tällainen? Joo, on McFeastin niminen hampari. Sen sä oot ottanut päivänä. Ei mä, opua, mä lisään tähän, sä oot sen vitun feastidipin niillä vitun ranskalaisilla. Muna on Coca-Cola Zero ja sitten sä otat McFlurryn makuna psyyk. Makuna psyyk. Salvekse. Se maku, mikä ei ole kumpikaan Oreosta ja Daimista, niin sä otat sen maun. Oikeamman vastauksen tällä kertaa antoi Henry. Koska mä en ole ottanut sitä salmiakkia ikinä enää sen jälkeen, kun Oreo tuli. Mutta nyt tämä jäätelö oli todella ratkaiseva tässä, koska kaikki muuten meni tosi oikein. Tässä on muuten johto. Mä tiedän, että mä olen seinässä kiinni. Varokaa, Janne käynyt vähän. Valtteri, mä haluun tuolla sen tähden, missä on valot, koska se näyttää siltä, että se on pahvia. Mä haluun sen niin kuin Jannen keskelle päätä
ja teipattuna niin, että se menee niin kuin Jannen leuan tuolta ali. No niin, lähestytään loppua. Kuinka monta vuotta asuin Helsingissä lapsena ennen kuin muutin Espooseen? Siis mulla on 3 vaihtoehtoa tähän. No mulla on vähän niinku 2 kanssa. Ja sitten mä sanoisin, että vuoden, jos sitäkään. Ja Janne vastas 4 tai 2. Ja vastas on 3. Ei mä olin lähempänä. Ei. Eli mun vuorot ei oota. Kumpikaan ei saa tästä mitään. Mä harrastin nuorempana sirkusta. Opetin jopa 1 vuoden. Mitä sirkuslajia mä tein kaikista eniten? Oliko se ne 2 narua, jossa on ne rinkulat? Ja mikä sun vastaus on? Mulla ei oikeesti mitään hajua. Siis trapetsi. Keinun näköinen. Aa, se! Ai keinun näköinen, missä on 2 narua ja sit rinkula vai? Ei rinkula. Ei, joo, rinkula. On trapetsi. Me ollaan Janne todella huonoja. Tämä on trapetsi. Niin juuri toi. Viimeinen kysymys. Tää definaa ihan kaiken. Ei voi, ei kaikki voi. Kaikki pisteet ei, unohdetaan. Vain on tämä. No joo. Viimeinen kysymys. Molemmat tietää. Mä oon surullinen tähti ja saavutan maailman. Mä oon molemmista sanonut. Mä oon puhunut tästä Jannelle ja sit mä oon roikkomahasikoihin puhunut tästä myös. Tää nyt vaan ootteko paid attention. Mitä mä haluan tänä vuonna joululahjaksi? Ei saa huutaa, vaan pitää hetki miettiä ja vastata sitten. Kumpikaan ei tiiä. Ei niin. Mä oon puhunut Jannelle. Ja lenkit mä lähetin monta kuvaa sinne ryhmään. Mutta muistaakseni puhuttiin niistä Jassuunkaan siinä. Ja tää on tosi niinku sellainen, että olen massa Instagrammaaja. Onko sen kutsin vyö? Joo. No sen mä tiesin, että sä haluut sen, mutta mä tänne sen. Ja Henry ja Jasmina ryhmään mä oon lähettänyt ihan sika monta, että mitkä kaikki mä haluun. Henry on silleen, en ole ikinä nähnyt niitä kuvia. Olin pelaamassa Fortnitea. Mä ajattelin, sä katot ittees koko ajan tuolla. Niin katon! Lopputulema on se, että mulla on molemmat Jannen kanssa paskaa. Ei olla! Mä tiesin 4 ja sit muut meni aika silleen, että mä tiesin osittain. Te molemmat tiesitte mun mielestä hyvin, koska mun kysymykset ei ollut helppoa, koska mä en halunnut mitään Mikan äitin nimi. Kaikki oli kuitenkin sellaisia, että molemmilla oli mahis tietää ne. Eli se on merkki siitä, että kun niinku poikaystävä päihittää parhaystävän, niin sit tietää vielä silleen, että okei, hoidan tehtäväni hyvin. Koska sit pitäisi huolestua, jos Henry voittaisi tämän. Niin, no sunkaan mä oon kuitenkin niinku 24/7 melkein. Kiitos molemmille. Olitte molemmat hyviä, olen teistä ylpeitä ja olette minulle rakkaita. Mutta nyt mä haluan unfollata teidät näistä. Etenkin Henryn. Ja sen jälkeen mä menen syömään voileipäkakkua. Mä lähden kotiin maskiini. Käykää tsekkaamassa Jannen ja Hempaan kanavat. Ne on molemmat linkit tuonne alas. Käykää tilaamassa ne, jonka te olette varmaan ne kaikki tehneet. Moi. Mutta anyway, pistäkää peukut pystyyn, jos te haluatte tämmöisiä samantyylisiä kirjoitusvideoita. Tää oli ainakin mun mielestä ihan superhauska. Ei muuta kuin hei hei! Muu!